Nyt ollaan siinä kääpiöiden tasolla. Joo. Joo, nyt jos me saadaan se parantaja, niin... Jätetään nämä kaikki tavarat tähän. Tämä saa mennä sitten ihan tyhjin käsin jatkamaan elämänsä. Noin. Hetkinen. Hyvä minä. Voitaisiin ottaa ne luut mukaan ihan. Päivää. Ileria. Huh? Jaa, vähän kiittämätön tyyppi. Mutta menköön. Ja tuo poistetaan. Vai tämmönen? Katsotaan sitten. Mitä? Mä olet se on nainen. Eikö se on nainen? Mitä? Nyt olen hieman hämmentynyt. No. Hetkinen nyt. Mitä tämä on? Wisdom 9. Eihän se pysty tekemään mitään. Kelerikki juttuja. Onko tää joku ihmeen bugi? No. Katsotaan nyt sitten. Siinä on sinulle haulisimpulo. Ole hyvä. Kirvestä se ei voi käyttää. En tiedä miksi otin sen. Jaa, laitan sille kilpi, niin se saa siitä vähän hieman armor classia ja niitä vähän saa puskaa ja katsotaan nyt, mitä se osaa sitten. Nyt nuo pitää olla samalla kohdalla. Ei. Ei. Noin. Pray for spells. Noin. Joo, näinhän se on, että siinä on sitten vähemmän näitä. Mä pistetään tuo. Remove paralysis, 2 kappaletta. Hold version ja 1 slow poison. Blessia vaan sinne kun... No niin. Surkeita nuo parannustajat. Ja sitten... Tälle... Nyt pistetään... Yksi tommonen create food, noin. Ja sitten. Jaa, oikeastaan. Ei, oo, meni siellä kypärä. Oikeastaan melkeinpä. Olisi ollut hyödyllisempi tuo taistelija sittenkin, kun... Tarvii olla niitä vaihtotaistelijoita. Ainakin oli hyödyksi noiden mustia haltijoita vastaan, mutta... No jaa, onpahan meidän sitten enemmän näitä taikoja. Näillä mennään. Mihinkäs mä olin menossa? Ei tuonne vaan. Tänne. Ei tuonne.
Nyt mennään sitten availemaan lisää ovia. Joo. Muistat, miten täältä pääsee. Täällä on edelleen tuo... Tuota ei saa tuota... kääryä. Mä muistan, miten täältä pääsee. No niin, ei siitä ainakaan. Joo, tästä. Hetkinen, mikä siellä oli taso? Kuutonen. Muut on semmoisella... Seiskatasolla, joo. Oho, hetkinen, katsotaan. Kyllä, sillä on tota... kestoakin ihan sopivasti. Nyt mennään äkkiä. Ei tuu tuolta... kenkut kimppu. Ups, meni liikaa. Ei kiinnostais mitä on tuolla... tuolla noin, mutta ensin tutkitaan niitä ovet sieltä. Taisi tuolla, ei kun joo, eipä se osakka. Ensin ottaa tuommoisen nuijan tuolle Ileirialle. Mutta Ei siitä taistelijaksi ole. Sitten. Tänne. Mennäänpäs ensin tonne ylös. Tätä ovea kokeiltiin siinä jossakin. Joo, jossakin vaiheessa. Ja täällähän oli jonkinlainen varastotila. Ja siinäkin on nappi, kyllä. Shield. Onkos meillä tämmönen luettuna? No niin se... Sieltä löytyy semmonen. Joo, storage. Mitenka? Joo, tämä vaan auki tästä. Se tämä on. Spear. Tähän nyt on taas jotenkin turha. No, eikä siellä muuta ollut. No, tänne. Mikä tuo on? Pitää varoa, kun on melkein. No niin, ei se. Tuli joku ihmeen elukka. Täällä ei ollut mitään. Mikäs tämä on? Ahaa. Hei, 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 hei! Siinä on... siinä on salaseinä. Joo, no niin. Lame blade, blaa. Turhaa. Ei ole kauhean erityinen storage. Ei tullut paljon mitään, mutta onpahan tutkittu. Sitten... ei mennä tuonne vielä, vaan... katsotaas. Joo, tuossa oli yksi avain. Mennään tänne alas ensin. Tuolla on käyty. Niin, tämä oli se, missä muutettiin avaimiksi noi helyt. Siis, joo, se on. Ja siinä on myöskin nappi. Ja. Taas menee ylöspäin. Ulos on sokkeloista. Mikähän paikka tää sitten on? Joo, kyllä me tutitaan nämä violetit käytävät ennen kuin mennään sinne vihreisiin. Niin luulen. Mikä se siinä on? On sen device. Kuuluu jotain natinaa taas, ihan erilaista ääntä. One gem for one key. Huh?
Kokeillaanpas tämmöstä. Joo, joo, joo. Nyt tajuan. Näin. Onko siellä ketään? Taas rappuset ylöspäin. Ruby key. Nyt tuli erilainen avain. Niin, tää toimii nyt sitten. Tääs kyllä pitäisi lukea, että one key for one gem. Huomattavasti helpompi ymmärtää. Tässä on näin paljon reittejä ylöspäin. Joo. Pitää vaan mielessä, että missä on käyty. Se siinä. No turning back. No sitten me ei mennä tänne vielä. Kuulostaa hyvältä. One button for glory. Jos on puttua tämä nyt sitten on. Tallennetaan tähän. Ai niin, no, levätään ensin. Joo, siellä on ajaa näitä. Joo, kauhea ääni, mitä ne pitää. Pienenä mä oon pelottu ääni. Kyllä. Tuo iskee semmosia yli 10 iskuja ja mä vetää 4 ja 2. No niin. Missä tää nyt tommonen lessi päälle, kun meillä on niitä enemmänkin käytössä. Sitten mennään taas eteenpäin. Joo. Hei. Oho. Mitäs? Onko tässä mitään... one sacrifice made. No, pistetään siihen joku tavara. Tämmönen tikari vaikka. Apua! Joo, noni. Aukas reitin tänne. Joku kuilu. Kohan niin, että meidän pitää mennä sinne. Siinä onkin sormus. Mitähän se tekee? En tiedä. One leap of faith. No sinne mennään sitten, mutta... tekis mieli tutkia nyt muut reitit ensin. Tuolta ei välttämättä ihan pääse takaisin heti. Joo. Nää on molemmat sellaisia reittejä. Mennään tänne vaan. Emme siitä me palata kuin tuohon alatasolle. Mistä just tultiin. Jos tää on siis yhden kierroksen pudotus. Tallennetaan ensin. Noin. Joo. Once faith repaid. Niin, siitä ei näköjään tullut vahinkoa. Se oli mukava. Se pääsee jonnekin. Raise dead! Nyt tuli kunnon käärö. Jee. Yeah.